Kuka kirjoitti Don Quixotin? Se Ankka on korviaan myöten rakastunut siihen Steenbergiin. Ei noin! Jotko näin? Pidät lusikkaa. Ja näin, viet keittoa suuhun vähän kerrallaan. Kuka kirjoitti ton Huonin? Kuka muuten on ton Honsson? Hauku! Yritän nyt välttää sitä Hauppia! Syö itse sopimas perkeen! Ja iske sinä se Akka! Poika, poika, kato nyt mitä teet! Naiselle tuli paha mieli. How?